Joo, Fajalta ei kysytä tällä kertaa, kun ajan mökkitietä. Tässä mun kotarissa ei hirveämmin ole kyllä mitään luistonestoja. Oho, se on niin paljon irtosoraa, että on vaikea keuliakki, kun vaan supii. No, ehkä me ei pomperoida enempää. Hyviä uutisia. Mun kotariin on ilmeisesti teippisarja printissä tällä hetkellä. Eli tähän tulee semmonen pieni facelifti, mutta aika sama värimaailma ja aika saman tyylinen kuvio, mutta sillä on vähän glitteripintaa, että näyttäis vähän siistimmältä ja näin. En oo siis varmaan taaskaan 3 viikkoon oikeesti kerennyt ajaan kotarilla, että mä en oikein tiedä mikä siinä on, mutta on niinku hirveesti hommia joka päivä, mutta mä en ikinä muista sitten päivän päätteeksi oikeesti niinku sillä, että mitä mä oon tehnyt. Mä en ihan hirveesti sormia pyörittelee TikTokia salat töissä. Enkä syö jäätelöä. Eikä pizzaa. Se olisi kyllä siinä mielessä chillii, että jos olisi vain yksi harrasteajoneuvo, niin tulisi ajettua. Mutta sitten kun mulla niitä on joku 10, niin eipä tuu. Ei tuu. Mutta joo, ei kai näistä kannata ressiä ottaa periaatteessa. Säästyy vaan polttoainetta, kun ei aja. Tai no, toisaalta jos mätällä aina, sitten mä oon jollain muulla vehkeellä. Mutta kyllä mä ajattelin, että tänä vuonna niin kävisi jonkun rautaperseen ajamassa tällä kotarilla. Tää yrittäis taas, se olisi hauskaa, että semmonen tonnin päivä, niitä olisi hyvä saada. Olisi kiva ajaa. Ja sitten melkein voisi ehkä loppukesästä elokuussa esimerkiksi käydä tuolla Baltiassa ajamassa, jos mahdollisuus siihen järjestyisi. On se tällä kesällä, kun luonnollisesti näissä, kun tekee somehommia ja alana on tää niinku motskaripuoli, mopopuoli, niin kaikki niinku tapahtumat ja yhteistyöhommat ja muut, niin ne on kaikki tälleen niinku kesällä. Ja varsinkin tässä niinku touko-kesäkuun vaihteessa, heinäkuussa kuitenkin yhteistyökumppanitkin niin päättävissä asemassa olevat henkilöt niin on luonnollisesti lomalla. Niin heinäkuuskaan ei sit niinku oikein tapahdu mitään. Ja sit kun mennään syksyyn kohden, niin aika hiljaston yhteistyöiden osalta. Tai niitä pitäisi osata vaan myydä paljon enemmän. Toki eipä tänne kakkoskanavallekaan, niin on täälläkin joskus vissiin joku yhteistyöjuttu ollut monta vuotta sitten, mutta ei nyt hetkeen. Tää on tämmönen chillikanava tuonne pääkanavalle, niin kyllähän niitä kyselyitä tulee silloin tällä, mutta ei nyt ihan kaikkia viti tehdä. En mä nyt ala mitään kännykäpelejä mainostaa, ellei se nyt on mopopeli, mutta jos tulee jotain sotapelejä tai muuta, niin ei se välttämättä se kohdeyleisö ole ehkä. Tai se kohdeyleisö on oikea, mutta se mun genre on vähän väärä, niin ei tuu tehtyä. Ja näin vaan tuli taas jälleen kerran möksälle ajeltua. Tässä täällä nauttia kauniista kesäpäivästä. On se vaan kuulkaas hyvää vehjettä ja 500 KTM. Siihen 6 teippisarjaa ja uudet ketjut ja rattaat ja öljyt ja suodattimet taas jossain kohin vaihtaa aina. Vimosempi jälle. Hyvä pyörä, erittäin hyvä pyörä.